Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin! Mä en oo siis hirveesti kattonut millaisia niinku fotokartteja sun muita täällä tulee. Oh my god! Tosiaan tällä kertaa avauksessa löytyy Stray Kidsin This and That-albumit. This ja That-versiot, mä en tiedä kumpi on kumpi. Ne on vielä muoveissa sinne hohtaa tai tolleen. Lähdetään avaamaan. Ensimmäisenä otetaan vaikka tää musta versio. Ihan vaan randomilla otin, mutta avataan tää ensin. Siis mä ajattelin, että nää ois tullut vasta niinku syyskuussa, niinku Karma-albumi tuli mulle viime vuonna ehkä vähän myöhässä. Mutta nää olikin silleen, että varmaan kun se oli torstai se julkaisupäivä tai joku vastaava, niin heti seuraavan perjantaina oli silleen, että itse asiassa tässä on sulle albumi. Miten tää on okei? Onks tää niinku... Millainen laatikko sä luut? Avautuuko nää vaan täältä? Jos mä rikon tän tälleen vaan, niin se olisi aika paha. Mutta ne fotokartit varmaan lävähtää siellä. Mikä? Okei, tämä on tyhjä. Heivataan hänet, okei, toi oli ehkä vähän paha. Mut se lensi mun sängylle. Mä en usko, että se meni rikki. Ja sit mulla on vielä semmonen video, missä mä valitan, että mun albumi menee rikki. Ja sit toi oli niinku se, miten mä kohtelen näitä. Meillä on kirjekuori. Sitten sieltä tuli tämmönen... Mikä tää on? Tää tuntuu joltain magneetilta, joten musta tuntuu, että nää on niinku magneetteja, jotka menee heti mun jääkaapin oveen, jos ne on magneetteja. Sieltä tuli tämmönen vihko, tai vihkon niinku kuori. Mä en oo nyt yhtään varma, mikä homma. Ja sitten totta kai photobook. Photobookissa kansi näyttää tältä. Ja täältä lähtee. Okei. Mä en oo siis hirveesti kattonut millaisia niinku fotokartteja sun muita täältä tulee, joten nyt se tulee vähän yllätyksenä. On kivoja kuvia kaikista. Okei, toi on kyllä mahtava kuva. Antakaa Sungminille sen kahvikone, siis se sen kahvikoneen. Katsotaan, mikä tää vihkohomma on. Okei. Sieltä tuli Bangchan, mutta nämä sivut on 3 osassa, eli mä voin vaihdella niiden outfitteja. Siis tää. Apua, onks tää roskapussi takana? Ei, se on vaan kauppapussi, mutta roskapussilta se. Täällä on kaikki löytyy. Ihan cool, hauska. Tarkistamme magneettitilanteen. Okei, ne lähtee tästä. Ihan varmana on magneetteja. Jääkaapin oveen. Mennään kattoo jääkaapin ovessa näitä, miltä nää näyttää. Lupasin näyttää, miltä nää näyttää mun likaisessa jääkaapin ovessa. Nyt mulla on Stray Kids mun jääkaapin ovessa. Tai no, Changbin ja Hyunjin. On täällä sitten G-Dragonia ja Revenge Love ja... No, on ju periaatteessa. Ja Jimin. We are back. Keittiöreissulta ollaan takaisin. Päästäänkin kirjekuoren mysteerin pariin. You make Stray Kids stay. Musta tuntuu, että on tarra. Sää tarra. Voi ei, mulla on 1 tarra mennyt tämmöiseen kasaan. No ei se haittaa. Se on uniikki. This and That ja Skisi, joka on mennyt vähän kasaan. Lino ja Bangchan. Aiku söpö. Mun bias ja bias wrecker periaatteessa Bangchan välillä vaihtelee Ayenin kanssa, mutta kuitenkin pojat on vähän syömässä. Sungmin ja Hyunjin, kaikki siellä. Näkyy varmaan huonosti videolla, kun on valkoista ja musta. Ei unohdeta Skisi Everywhere All Around the World. Sitten parhaaseen osaan albumista. Okei, me saatiin Hyunjinin tämmönen kortti. Date of birth, code number, signature. Siitä löytyy Hyunjinin kaikki tiedot. Ei ollut Hyunjinin pankkikorttia valitettavasti, eikä henkarit. En voi esittää Hyunjinia. Voi hitsi. Mä näytänkin niin paljon siltä, että 2 fotoria. Ensimmäisenä oranssi. Joka on yhteiskuva mun biasista ja bias wreckerista toisesta bias. Mulla on 2 bias wreckeria. Sovitaan silleen, että Bangchan ja Ayen on mun bias wreckereita. Siis kattokaa! Noi Hanin kiharat hiukset mä en kestä. Vähänkö sulonen? Ja viimeinen fotokartti tästä albumista on Changbin! Siis okei, tää nyt kuulostaa tosi feikiltä, mutta mä oikeesti toivoin Changbinia ja Bangchania. Sen takia, koska mulla on niitä ehkä vähiten. Mun laskelmieni mukaan mulla on heitä niinku fotareina vähiten.
tai ainakin aitoina, niin... Ja sitten tuossa oli Bang Chan, mutta mä haluaisin siitä vielä yksittäisen aidon. Mä en kestä! Jumpin. Sä et oo mun bias tai bias wrecker, mut melkein siellä. Melkein bias wrecker. Musta tuntuu, että siis niinku, hän on niinku bias, mut sit kaikki muut vois olla mun bias wrecker. Ja melkein. Sitten voidaankin siirtyä seuraavan albumin version pariin. Eli tämä oranssi. Tässä on kulma mennyt ihan ryttyyn tosta. Tämä avautuu varmaan oletettavasti samalla tavalla. Onko meillä siis ihan täysin sama sisältö, mutta vaan oranssi teema? Todennäköisesti. Ei se haittaa. Ei sittenkään, mä tiputin jotain. En jotain, vaan jonkun. Mä tiputin Hani. Eikö se oo? On. Ja näköjään kaikki. Siis onks nää irrotettavia vai... Mä en uskalla nyt irrottaa näitä kaikkia toisistaan. Nätin näköinen. Oh my god. Nätistä puheen ollen. Minun nätit pojat. Ei! Nätit pojat, joita mä koitan kohdalla niin varoin, että ne tippuu mun käsistä. Tuntuu, että ne sais ihan irrottaa toisistaan, jos haluais. Nää siis irtois ihan helposti. Tai sit ei. Eli ehkä ei kannata. Ekasta albumista mä missasin ihan täysin sinne laatikon pohjalle tällaisen samanlaisen, mutta eri outfiteilla joku vielä totta kai. Mut mä ihan missasin tän. Sitten on tämän näköinen kansi fotobookissa tai kuvakirjassa. Eli nyt vähän enemmän oranssia teemaa ja tehty eri outfitit ja tosuja. This and that. Nice. Musta tuntuu, että mä tykkäsin niistä äskeisistä outfiteista enemmän, mutta nämä kuvat jotenkin hittaa paremmin. Cute. Kissa. Kisu. Siis toi liinoon hiukset on kans kyllä niinku rakasta. Ai niin, ja totta kai täällä on levy takana. Eli tämmönen tosi simppeli. Siinä on vähän tommoista tekstuuria ja sit noi tekstit, mutta tosi simppeli. Millainen siinä toisessa oli? Sitten tuossa löytyy kaikki sen pelkkiä kredittejä. Ja thanks to Jenna-Laine for making this video. You're welcome. Okei, me ei paljon missattu tästä levystä. Siis yhtä synkkä kuin mun sieluni tällä hetkellä. No ei oikeesti. Mä oon iloinen, koska mulla on Stray Kidsin uusi albumi. Mut tässä ei oo mitään tekstuuria, tää on vaan niinku tämmönen täysin musta. Simppeleitä ja hienoja, mut ei siis mitään. Mun lempparilevyt on yhä niinku All Hoursilta, koska nätit levyt on kans niinku iso osa albumeita. Saatiin totta kai samanlaiset tällainen vihkonen ja sitten magneetti, mutta magneetissa on onneksi tällä kertaa Ayan ja Seungmin eli eri hyypät. Voin nääkin sitten mennä koristelemaan mun jääkaapin oveen. Ei kuitenkaan ihan jääkaappiin. Otetaan tää vihko ja katsotaan, että onko siinä vähän eri kuvat. Okei, meillä on eri kuvia, onneksi. Okei, kyllä nämä outfitit kans rokkaa, ei siinä. Mutta liinoon hiukset rokkaa sitäkin enemmän. Apua. Nyt teimme ihan mittasuhteet oikein tässä. Kommentoikaa nyt, jos olette päässyt tähän asti videota, että mikä oli teidän lempparibiisi tästä albumista, This and That albumista. Musta tuntuu, että mä oon ehkä eniten, nyt kun mä oon hetken aikaa kuunnellut sitä, niin jäänyt kuuntelemaan I Do ja After You. Mut eniten ehkä I Do. Mä en muista yhden nimen, mutta se rauhallinen Sayonara. Niin sekin on kans hyvä. Mä en muista nimeä, mutta te tiedätte. Sitten taas kirjekuoreen. Hetkinen, nää on samoja. Wait, nää on samoja. Mut mä ajattelin, että tää on mun äskeisen albumin. Onks nää täysin samat? On! Okei, mulla on samat kortit. Täältä albumista löytyy vielä tämmösiä tarroja. Vähän erilaisia kuin siinä toisessa onneksi. On kuitenkin melkein sama versio, niin I let it slide this time. Seungmin identity card. Sieltä löytyy name, date of birth, code number, date of issue ja signature. Mitä? Identity card staircase. This is a certified that the person named and described above is declared to be one and only mine. Okei, mulla on Seungmin ja Hyunjin. Thanks. 2 fotoja. Onpa hieno toi tausta. Hui, mä meinasin nähdä jotain.
Onpa hieno tausta. Katsotaan ekana tämä. Changbin! Me saadaan lisää Changbinia. Oh my god. Meillä on 2 Changbinia. Niin kuin mä toivoin. Mä saan lisää Changbinia. Onks tää sit kans, missä on 2? On. Se on väärinpäin. Ketä siinä on? Ketä siinä on? Minsung. Oh my god! Liinu oli myös muuten yksi, ketä mä halusin lisää. No tässä sitten kans tulee. Kun mä en ajatellut, että mä saan Minsungia. Tiedä. This changed the game. Tää muutti tän pelin ihan täysin. Siis meillä on Minsung. Konsultoidaan Hania asiasta. Han, mikä MP? Minsung kortti. Tää oot siinä. Onko sulla ja Liinolla jotain? Vähän epäilyttävää ollut viime aikoina. Tai no, vähän aina. Hiljentyminen on myöntymisen merkkihan. Joo, ilmeisesti luulen, että mä oon niinku menettänyt järkeniä. Ehkä mä oonkin. Tässä on meidän fotarikokoelma tältä kerralta. Me saatiin ihan sikana lisää Changbinia, joka on ihan täydellistä. Sitten me saatiin vähän kuitenkin Bang Chenia kans. Ja totta kai Hania lisää. Han oli kans täällä mukana. Mutta oikeesti parhain näistä varmaan on tää Hands of Absolute Minsung. Sitten joku tehkää tästä joku hyvä tarra. Kiitos kun katsoit tämän videon ja mä palailen uuden videon nimissä varmaan viikon päästä, joka tulee olemaan viimeinen Kiina-vlogi todennäköisesti, koska minä ja Venny mentiin hukkoamaan minun rakas kamerani ja Venny ihanasti lainasi omaa kameraansa, niin saan tämän kuvattua. Mutta onneksi mulla oli puhelimella yksi jakso, niin me saadaan se vielä YouTubeen. Ja sitten mä esittelen vähän mun ostoksia sieltä, jotka on myös itse asiassa Stray Kidsia. Ja sitten sen jälkeen on tulossa video, missä Venny kautta Stray Rambo reagoisi Stray Kidsiin ja selvitetään hänen bias. Joten jääkää odottaa näitä videoita. Ne tulee toivottavasti aina, jos mulla on hyviä aikaa editoida, niin joka perjantai. Mut en nyt täysin lupaa mitään, mutta jos ei mitään kamalaa käy, niin joka perjantai tulisi taas video hetken aikaa. Joten nähdään ensi perjantaina seuraavassa videossa. Moikka!